Mennään kattoo Dubrovskin näyttö. Näitä kässä on myydyksi. Pitäis varmaan lopetella. Pitäis nyt saada jotain uutta ikkunaa. Anna ton olla. Ei se ole minkään arvonen, jos ei sulla ole tekijän tiedossa. Yksi hyvä kauppa vielä. Muuta en pyytäs. Ottasit sen vaan pariksi päiväksi. Ei sitä kukaan muu ota. Otto. Ei se mitään, en mäkään ois sua tuntenut. Etkä sotke täällä paikkoja. Okei, okei. Mä oon aika varma, että se on reeppini. Ilja reeppi. Haista paska. Huutokauppa on huomenna ja pitäis päättää, että ostaako sen vai ei. Eitä nyt enää tommoseen ryhdy. Ainoa tapa tehdä rahaa on sijoittaa. Entäs 6,5? Sextusen femhundra. Sextusen femhundra on herra siellä takana. Sulla on hieno poika. Siinä on ihan kauppias aineesta. Mitä ikinä muutenkaan tehnyt meidän hyväksi? Mitä se meni?